Tässä oli lyhykäisyydessä seuraavaksi luvassa käynnistysvideo tästä ihan uudesta Polariksen 8,5 Switchback Assaultista. Tää on tää Matrix Koppanen, ihan uusi 2021, 146 tuumaa pitkä ja tosiaan 8,5 kaksitahti moottori. Ollaan tällä Rukamaisemissa vielä testailmassa tätä peliä ja no, tällaisen kun haluaa käyntiin, niin ei ole kovin montaa vaihetta. Tappukatkaisia vaan ylös tuolta avaimesta virrat päälle. Jos haluaa, niin voi odotella hetken, että alkaa mittaristo heräämään eloon. Tulee tällainen tosi mahtava traileri näkyviin. Ja sen jälkeen täältä voikin kääntää vaan avainta. Ja se tarttaa tosta noin helposti. Löytyy totta kai ihan vetokäännitys, jos haluaa sitä käyttää. Mutta sillä nyt ei ole tarvetta, kun tuo sähköstartti on niin ylivoimaisen helppo. Aika makeen näköinen mun mielestä tää uusi Matrix-koppa. Tykkään kyllä tästä muodokkuudesta. Tästä on tehty vähän ehkä ajotuntumaltaan kapeampi. Tässä on hyvin tiloa liikkua edes takas ytissä. Täältä löytyy tosiaan ihan tämmönen perus vaijerikaasu. Näyttö tässä on aika hieno, eli on aika monta moodia. Tää on aika hyvin kustomoitua ton mieleisen näköiseksi. Ja löytyy totta kai tää iso navigaattori täältä. Niin tää on aika kätevä, tuon näkee vähän kaikenlaista. Pystyy zoomailemaan ja liikuttelemaan ja näin. Niin aika hieno ominaisuus niin kuin tässä uudessa Switchback Assaultissa. Tän näköinen vehje on siis kyseessä, eli 2021 vuosimalli Matrix-koppa. Aika pähen näköinen vehje. Jatketaan vaan sitten seuraavaksi tän laitteen testailua tällä Rukalla. Reittejä on ihan hyvin auki umpiseen. Tällä nyt ei vielä pääse vaikka maton puolesta, se olisi mahdollista, mutta testailu nyt ainakin vähän reitillä, että mitenkä se kulkee. Eli palataan taas ykipäivän asiaan. Tää oli lyhykäisyydessään 8,5 Switchback Assault Polariksen käynnistys, eli näin helposti se hoituu. Sähköstartti on kyllä aika viimeisen päällä.